No niin, molskis, puiskis ja roiskis. Minkäs nyt valosin? Vettä nyt lasitkin on aika hyvin näkyy, kun laittaa vaan lasit tuohon. Tähän mihin kuuluu. Eli nenän päälle. Hyvä tietää, tähän sen uusi. Oo, hetkinen, tarkistetaan. Että takkaa saa sen puolet tiivistä. Vittu se mille se kuuluu, näkehän sen. Juu. Se toista päivää. Vähän muotoilua. Mä laitan sen tälle. Pikalihima on tuonne kanteen kiinni. Tuu nyt pikalihima ulos, että teet olta yhden. Pieni luikero. Ei sää hetkistä kuulu. Mikä jämähä. Imusarjaan. Pärikkäinen, jos me joutuisin jollekin tekemään tollasen. Tuo tulee. Vaikka tuottaa... No nähdään sit sieltäkin. Mites päin tää tuli? No niin, vitu hieno. Mä oon oikastu. Tänne mä laitan tuota... Niin kumivaseliinin vaan. Eihän nää tästä suorat pinnat, niin... Nää ois mennyt ihan ilman mitään. Jaha. Ihan pyyhkis sormen. Mitä nää? Tässä on mun veitinen jalapaperi, kun raskasin. Ton. No, tuo perhän sopii sormille. No, nyt lentelee sitten kaikki tää. Olisikohan mulle sittenkin pitänyt ottaa siikaakin muuten, ettei nyt tuu tehtyä mitään. Eikö se menee ja on vähän lyhkäsempi. On näin kuusi jo kolme. Sitten niissä tulla tähti. Menes nyt sinne perkeleesi. Siinähän se on ihan huumella. Ota. Oho. Sehän jämähti. Hyvin lähtee menee. Mitäs toi toi? No. Ja hyvin lähtee menee. No, minä olisi voinut hakea. No nyt toi prikka tippu sitten tonne ravoseen. Lohkon ravoseen. Mikä tässä saatana? Vähän näkyy, tossa se on. Nyt tuli tärrasvaa kaapuli. Nyt mukaan. Apa, no nyt siitä on sitten sukallakin. Mutta olisittepa nähnyt äsken, kun mä... Voi voi vittu ventät, kun mä en tullut tiivistä liimasta mitään ulos. Ja nähtänyhän ne on niin kuin yleensä ne tuppaa tekemään. Niin tää ei sitten jämähä, jos tarvii mennä tiiviste paskaksi. Kyllä mun pitää hakea tähän joku rättikin vielä, mutta... Näin.
Nyt on sitten sormet niin limaset. Nää limaset on. Siis... miten voi olla kuusiokoon ruuit laitto? Näin tietää, näin vitun vaikee. Tää niinku... nyt muuten... nyt vaihtaa. Nyt vaihtaa muuten muutteet. Kantasta. Ihan löytyy heti. Onks mulla tässä sen sinne nyt sitten noita... noita näitä. No ei siis tää on siinä tää mun kansi vaihtoa trika. Auta ruveta tällaisissa asioissa hermua menettämään. Nää on kupperikeiset mopedeja. No. Kyllä tässä kymmenellä. Niin kuin löytäs. Ai jumalauta. Mä olen tämmöinen satanakipäinen. Mä haen se kypänlenki.
Tässä on lattia. Jepulis jees. Eikö tuo yleensä kamera? No, mä sen nyt kuvaan. Mä tiedä, minne se kuvaa. Meillä on helmekin tänne maalaan. Tää kuvaa. Mitä sitten jos tässä käy sellainen homma, että täytyis ottaa kurkkua pois? No mitä se nyt on? Onks tää vain lenksuudee tuli ihan tarpeeksi joka suuntaan? Joo, vähän sen silikoonitiivisen purkin tossa puhkasin, niin lentikyttyvän käsille tavaraa ja sitten se tuli keittiön lattialla, kun mä yritin kuljettaa sitä roskikseen tuupia. No, se on siellä. Yritin kuljettaa tosiaan, niin sitten hädäisin liukas sukka tuli. Katsi jotain sellaisia ötkönän kiesaineita on. Nyt mä tarvii kaksi pikkaa ja se kaasi. Mä tein lempipalasi rattia. Nyt tuli niin niitä nyt nopee. Se kaasi. Tuossa olisi nyt kasi mutuja, tuossa olisi yksi kiiltävä. Nää kyllä haluais, tässä on sen mutut. Nää kyllä välttämättä mun mielestä haluais, niin se on se tähtipirika, mutta missä se on se? Terveisiä muuten Kalsarin lähettäjälle, ne on mulla nyt jalassa. Oh, kyllä on hyvä kalsarit piereskellä. Eiks tää tosiaan voi... Täällä on rika... Niin se rasittaa. Jumalauta, kun menee koko päivä vittu tuohon... tollasen saakelin... perkeleen... Vieläpä löytyy lisää kirjosanoja. Saakelin perkeleen... No, tällainen nyt on huomattava uusi. Tähän ei tarvi muuta kuin. Tämä on reitinkin vähän. Sä mutteritkin silikoon. Tai siis ruuit. Mitä? Tää on hyvä. Kui äiti. Veroliirana tietysti voisi pyytää sormen. No, tule sieltä. Tää on muuten ensimmäistä kertaa, kun, tai siis en mä nyt oo. Se jäi kun kävin sovittamassa sitten. Mä tekin vähän vaikeeta tehdä tätä hommaa niinku silleen väärän kätisesti. Oikea kätinen. Tää oikeastaan vaan kumpikin kätinen. Tää on vaan silleen. Tää ei mitään tavallaan vaan onnistuu. No osaan mä nyt asemallakin kirjoittaa sen mitä tarvitsee. Ja painaa ovikellon nappulaa. Jaha, mutta sitten tarvii saada se asiminen pitkä työkalu. Helvetin pitkä! No, tuo on helvetin pitkä, mistä? Mä en jos se täältä tuonne kasarin ruoille asti. Missä ne on tuolla? Oho.
tässä menee kierre, vaikka täällä on täysin vaikka toisen ruikun. Vittu mä näen niin, näkee, että mä sieltä tenhaa vähän vääntelee. Se paikka. Sen verran kiinni, että tönttikin pilisee ja pulisee. Mä välttä näe mitään muuta. Ja kyllä nyt mä laitan tietysti. Ei saakki. Tää rissi vähän vaan tavaa. Tää on tavaa. Onks tää edes kalsi? Laitaisiko tuolla ylös? No, onpahan se helpompi. Tyyppi pois päältä. Sitä voi nostaa vaikka muka pois oikeastaan, jos sattuu venemään. Menis nyt siihen fucking... Tämä on niinku oma uransa. Tai uransa huipulla. Nyt. Nyt pitäis saada sit se klentsu. Täytyy lähteä hakemaan sitten. Sitten toi. Ja sitten mä kurkinkin tonne vielä. Sitten tää puolella on toi. Mä olen ne paikalleen. No, nyt on vänkyrä käkkyrä pyörimyssiin, ei nyt. Jaha, nyt on helvetti kuustas. No nyt. No, sitä nyt. Ehkä tässä vaiheessa voi näyttää hassulta. Mutta tästä on hauskuus kaukana. Mitä se jos mä nyt saisin näin mennä? No nyt se lähtee. Muutenkin nää korkit on yleensä, siis satana paskoja. Mä oon aina niin hirvehty nää muut katselevit. No niin. Tämähän on nyt. Voisi hakea tietysti sen tuolta pikaliimaakin, niin tähän tulee tähän näin eteenpäin. Tää tulee pikaliimalla siitä vielä tähän. Ei tätä enempää tarvi kuvata. Tää on high tech. Bam bam. No niin, se olikin kytki. Bim bim. Tuomalaan pikaliinalla, tuomalaan lemmarilla, mä haen työkalun, lopetan kuvauksen, poltan tupakan. Tein jotain muuta hauskaa, kivaa. Tää on aika hieno näköinen. Ainakin se verikoinen. Ja pitkä imukaula kylällä vääntää. Morjens!